Hyvää huomenta vaan jokaiselle. Mä olen Saara Hanhela, tuun tuolta Etelä-Savon muakunnasta. Ja muakunta, koska oikeasti on pohjoissavolainen. Mutta Savo sydämessä. Lape Etelä-Savon hankekoordinaattorina toimin. Ja mua pyydettiin kertoa tämmöistä aidon kohtamisen kampanjasta, mikä meillä on tuolla Etelä-Savossa ollut. Jotkut, jotka seuraakin meidän Facebook-sivua, niin on ehkä huomannut, kun siellä on jatkuvasti tällaisia kuvia toimijoista, jotka pitää kunniakirjoja käsissäänsä, jotka saa ihan älyttömän paljon huomiota siellä meidän somessa, niin tämä asia liittyy nyt siihen. Mä kerron ensin siitä kampanjasta, mistä se on lähtenyt liikkeelle ja mistä siinä on oikein kyse. Ja sitten meillä on aika mainio materiaalia siihen niin kuin aitoon kohtaamiseen liittyen juuri perheiltä tullut sitten sen kampanjan kautta, niin mä vähän niin kuin kerron sitten, että minkälaisia ajatuksia sieltä meillä on noussut. Meillä on ihan tosi tärkeä ollut Etelä-Savossa, että me kuullaan lapsia, nuoria ja perheitä kaikessa, mitä me tehdään. Tämä on hyvin ollut Lapessa nyt muutenkin esillä, juuri tämä osallisuustematiikka. Ja niin kuin me huomattiin se jo viime vuoden aikana, että se kohtaaminen nousee jatkuvasti esille siellä kaikessa materiaalissa. Oli sitten haastatteluja, jotain sähköisiä kyselyjä, niin aina tulee se, että kun olisi se kohtaaminen ja miten se kohtaaminen tapahtuu. Erityisesti mä havahduin siihen tuossa alkuvuodesta, meillä oli toi meidän muutosagentti Katja kertoi eilen, kun meillä on se Etelä-Savon nuoret vaikuttajat porukka ja meillä oli alkuvuodesta sellainen maakuntapäivä nuorilla ja siellä yhtenä teemana oli tämä sote-uudistus. Ja sitten puhuttiin siitä, että no mites oppilashuolto toimii ja mites terveyspalvelut ja näin. Ja sitten keskustelu etenee ja sitten yksi nuori vaan sanoi, että mä en oikein tajua, mä en pysty yhtään niin kuin pääsemään mukaan tähän juttuun, että kun jos ne ei edes kysy, mitä kuuluu, mua ei kiinnosta yhtään kertoa niille. Niin mä jotenkin mietin, että vitsi, miten me voitaisiin herätellä tätä niin kuin kohtaamisasiaa meidän maakunnassa. No, mä rupesin kokoamaan sitä erilaista materiaalia, mitä siihen kohtaamiseen oli tullut. Ja me vietiin se, meillä on semmoinen varhaisen tuen kehittäjäryhmä, niin vietiin sinne sitä materiaalia ja ruvettiin pureksimaan sitä erilaisiin teemoihin. Ja vietiin sitten se materiaali, mikä sieltä syntyi, niin Lape kehittäjäperheille. Ja saatiin sitten siitä semmoinen aidon kohtaamisen huoneen taulu. Mä näytän sen kohta teille. Ja huoneen taulua lähdettiin sitten levittämään joka paikkaan ja ajattelin, että no tämä ei ehkä ihan vielä riitä, että vaikka sä näetkin sen iloisen keltaisen huoneen taulun, niin se ei ehkä vielä riitä siihen, että niin kuin jotenkin oikeasti niin kuin pysähtyisi miettimään sitä. Niin sitten me laitettiin verkkosivuille tuommoinen sähköinen lomake, ilmi anna aito kohtaaja. Hyvä eteläsavolainen perhe, voit kirjoittaa meidän verkkosivujen kautta sinne lomakkeeseen, että kuka henkilö, tiimi, organisaatio sun mielestä on niin kuin siinä sun arjessa kohdannut aidosti. No, perheeltä on tullut, tämä käynnistyi tuossa loppukeväästä, perheeltä on tullut nyt 73 ilmoitusta ja meillä on iso työ siinä, että me ollaan sitten lähdetty jakamaan aidon kohtaamisen ja aidon kohtajan kunniakirjoja näille, joita perheet sinne on niin kuin ilmoittanut. Siinä ei ole mitään sensuuria meillä, vaan ihan vaan kylmän viileästi siitä aina listaa lyhemmäksi. Nyt me on ehditty 24 jakaa, että tässä tulee vähän kiire, että saadaan noin loppuvuoden aikana jaettua. Kunniakirja saaneet julkaistaan aina meidän siellä Lape Etelä-Savon Facebook-sivulla. Siinä tulee se henkilön kuva, jos hän vaan on antanut siihen luvan kunniakirjan kanssa. Ja sitten kirjoitetaan se perheiden perustelu, millä perusteella he on esittänyt sitä ihmistä, tiimiä, organisaatiota. Ja ne perustelut on niin liikuttavia. Siis mun on pakko lukea aina, niin kuin jos mä jaan niitä, mun on pakko lukea ensin silleen ylhäisessä yksinäisyydessäni, koska ne on oikeasti tosi liikuttavia. Miten syvällisesti ja sydämellisesti perheet haluaa kiittää niitä toimijoita. lapeetelasavo.com kautta aito kohtaaminen, niin sieltä löytyy sitten myös se lista niistä meidän palkituista. Siellä on myös tämä huoneentaulu, siellä on blogi ja videokin aiheeseen liittyen. No, ensimmäinen kriteeri on siis tämä alaotsikkona oleva mitä kuuluu.
Se on niin kuin ykköskysymys, minkä kaikki oikeastaan perheet nimenomaan halusivat nostaa siihen ensimmäiseksi. Sitten me ollaan määritelty tämmöiset teemat kuin kunnioittaminen, luottamus, pysähtyminen ja kannustaminen. Ja niiden alle perheiltä tullut vähän tuommoisia konkreettisempia asioita, että mitä se sitten käytännössä niin kuin tarkoittaakaan. Mä tykkään erityisesti tuolla kannustamisen alla on tämä hymy. Se nousee, me ollaan tehty myös koululaisten kanssa, koululuokkien kanssa tämmöistä osallisuustyötä, että millainen on koululaisen kiva päivä ja mitkä asiat vaikuttaa siihen, että hän tulee mielellään kouluun tai ei tule mielellään kouluun ja miten aikuinen voi vaikuttaa. Miten aikuinen voi vaikuttaa tähän joka ikinen kerta, kun me ollaan käyty tämä jonkun luokan kanssa, niin siellä tulee, että voisiko ne hymyillä enemmän? Nimenomaan. Tulee mielelläni kouluun, jos aikuiset hymyilee. Todellakin. Tätä näkee nyt tosi paljon, kun me kierretään tuolla maakunnassa, niin näitä näkee nyt joka paikassa siellä seinillä. Me ollaan aina hullu ylpeitä, että jes, meidän toi huoneentaulu siellä. Okei, meillä on siis Vepropon lomake, johon perheet kirjoittaa ehdotuksen diplomin saajaksi, perustelut ja vielä vapaa sana. Tuossa huhtikuun puolesta välistä tähän viime perjantaihin saakka, niin siellä on tämä 73 ilmiantoa. Ehdotuksia on siis ympäri maakuntaa, tosi monesta eri kunnasta tullut ja sitten eri sektoreiden toimijoille. Et kaikista varhaisin, mitä mä mietin just eilen, niin kirjastotyöntekijä on saanut kunniakirjan ja sitten pari viikkoa sitten niin väkivaltatyön erityisasiantuntija, erityisosaaja niin palkittiin. Et se on hyvin laaja se skaala, missä puhutaan. No tätä varten niin mä oon nyt luokitellut tuota materiaalia näihin lape-teemoihin. Mä oon ottanut tämmöistä 5 teemaa siihen, että miten se kohtaaminen niin kuin voisi näkyä näissä 5 eri teemassa. Ja vähän pureutunut siihen. Tuossa on vielä tuosta materiaalista 15 eniten toistuvaa sanaa. Mä syötin sen semmoiseen sanapilvi-jutskaan, niin näitä sanoja sieltä tuli todella inhimillisiä. Iloinen, lämmin, avoin, positiivinen. Välittävä, aito. Ihminen. Ihminen sana toistuu monta kertaa siellä. Ihminen ihmiselle. Kuuntelee. On läsnä. Kohtaa. Auttaa. On aika. Aika niin kuin merkityksellisiä juttuja. Varhaisen tuen tiimoilta, niin mä oon nostanut tuohon ekaksi niinku sen, mikä mun mielestä on, niinku painottuu siellä kaikista eniten niissä vastauksissa. Ja vielä boldannut sen. Rinnalla kulkeminen on tässä erityisen tärkeä tässä varhaisen tuen tematiikassa. Iloitsee, suree, elää sen hetken asioita perheen kanssa yhdessä. Nimenomaan sitä. Ennaltaehkäisy, antaa neuvoja löytää voimavaroja. Hengähdystaukoja, kultaakin kalliimpia hengähdystaukoja. Ja sitten tuo ohjausasia kyllä nousee siellä esille. Etsii vastauksia vielä päälle vähän lisää. Hyvin tärkeä juttu. Vanhemmuuden tuki. Kaikista keskeisin asia siinä tämä kasvatuskumppani. Kertoo aina päivän jälkeen lapsenpäivän jutuista. Tämä on melkein pääsääntöisesti, kun tuonne varhaiskasvatuspuolelle tulee aika paljon näitä ehdotuksia. Kuitenkin siellä on paljon ihmisiä, jotka kohtaa niitä perheitä ja lapsia päivittäin. Niin tämä nousee sieltä aina. Et vitsi, kun se on niin kiva, että se kertoo edes yhden pikkujutun, että mitä siinä päivän aikana on tapahtunut. Kiinnostus vanhempia kohtaan. Meillä on hirveästi ammattilaisia, ne on usein tosi kiinnostuneita siitä lapsesta, miten se voi, miten tämä meidän nuori tässä nyt sitten oikein pärjääkään. Mutta miten tärkeänä perheet kokee se, että on kiinnostus vanhempia kohtaan. Jaksoi kohdata aidosti ja rohkeasti myös väsyneen ja murtuneen vanhemman. Melkoista osaamista myös vaatii minusta tuo, että voi niinku ottaa sen, että osaa kohdata sen lapsen ja nuoren, niin sitten vielä se vanhempi siihen juttuun mukaan. Osaamisen jakaminen. Tämä tuli siinä aikaisemmassakin, että hyviä vinkkejä saa. Perhelähtöisyydessä kaikista isoimpana juttuna tämä koko perheen huomioiminen. Se nousee ihan niin kuin koko ajan siellä.
Työskentely koko perheestä käsin lähtevää joka tilanteessa. Vuorovaikutuksellisuus. Tuosta siihen sanapilven, kun olisi ottanut vähän enemmän sanoja lisää, niin siellä olisi varmasti tullut se vuorovaikutus tai dialogi, mitä monet mainitsi. Yksilöllinen huomiointi. Se taisi tulla siinä teidänkin aineistossa jotenkin esille, että niin kuin se, että lapsen ja nuoren semmoiset yksilölliset tarpeet tai piirteet huomioidaan, niin se osallisuuden kokemus on ihan erilainen. Hän huomioi lapsen persoonana, kannusti myös oppimisen pulmista huolimatta lapsemme löytämään opiskeluilon ja hyvän itsetunnon oppijan. Hurjan ihana kiitos. Lapsi mielessä -mentaliteetti. Tämä on mun mielestä tosi tärkeä. Erotilanteessa ensimmäinen, joka muistutti lapsen hyvinvoinnista. Meillä oli semmoinen iso eroauttamisen kysely tuossa myös, niin siinä tuntui, että siellä oli kysymys erityisesti siitä, että miten se lapsi huomioidaan erotilanteessa. Niin tämä mun mielestä nousee myös siellä, että usein niistä vanhemmista pidetään tosi hyvää huolta, että halutaan tsempata siinä, että nyt kaikki menisi niiden osalta. Mutta sitten se lapsen huomioiminen, että on tiettyjä ihmisiä, jotka muistaa pitää sen lapsen hyvinvoinnin siinä, niin koetaan merkitykselliseksi se. Oikea-aikaisuudessa korostuu tämä ymmärrys ja välittäminen perheen erityistilanteessa. Tämä on niin kuin äärettömän liikuttava jotenkin tämä hädän ja kauhun hetkellä, kun sanat eivät enää riittäneet kertomaan. Tämä henkilö tulee olemaan minun sekä lasteni loppuelämän sankari ja supernainen. Wow, miettikää oikeasti, kun me viedään tällaisia kunniakirjoja työyhteisöihin, niin onhan se ihan mieletön hetki siinä. Joo, perheeltä tuli tämmöiset pikku terveiset teille. Kaikki on mitään, oikeasti. Mutta toi, että ensimmäinen ihminen, joka otti perheemme hädän tosissaan. Se tuntuu niin kuin aika tärkeältä, että on sitä aikaa jotenkin kohdata ja kuulla ja ymmärtää, että okei, nyt on niin kuin semmoinen tilanne, että mä voin jotenkin vaikuttaa siihen. Ja sitten tämä toinen, ei pelkää toimia. Se oli suora lainaus myös tämä ei pelkää toimia, mun mielestä se on hyvä otsikko tuohon. Saa muutoksia aikaan, on valmis astumaan esiin, kun näkee sen aiheelliseksi. Selvästi perheet toivoo kuitenkin sitä, että jotenkin tartutaan tilanteeseen. Osallisuus teemassa tärkein se, että tunne siitä, että tulee kuulluksi. Tämä nousee ihan todella paljon siellä. Siellä tietää tulevansa kuulluksi ja kuunnellaan niin lasten kuin aikuistenkin asiat. Kuullaan perheen toiveet, lisäys ja muistetaan ne. Mun mielestä toi on hyvä lisäys. Varmasti monesti tulee semmoinen, että okei, kyllä mä niinku kuuntelen, mä kuulen tämän, mutta onko se niinku, jääkö se tonne johonkin, että mä myöhemmin sitten hyödynnän sitä. Sitten tämä lapsi pääsee vaikuttamaan. Asia nousee, tämmöisiä esimerkkejä ne siellä kertoilee. Tämä on ihana tämä jälkimmäinen tuossa. Meni yhteen päiväkotiin, niillä on ihan huikeita osallisuusjuttuja siellä, kun kävin vierailulla. Kullekin lapselle omaa lempitekemistä järjestetään kunkin lapsen päivänä. On ilo nähdä, että lapsi voi vaikuttaa. Ei ole kyse mistään pikkupäiväkodista, vaan ihan tosi paljon lapsia siellä. Jokaisella lapsella on se joku oma päivä. Huikeita juttuja minusta. Bonuksia mä laitoin tänne. Kun me lähdettiin tekemään tätä kampanjaa, me aloitin just sitä, että ihan olisi kiva, jos niillä olisi niitä huoneentauluja siellä niin kuin eri yksiköiden seinillä, ja ne vähän niin kuin miettii sitä, mitä tämä nyt tarkoittaa, ja sitten ne saa sen kunniakirjan, niin vähän niin kuin saadaan semmoista boostia ja näkyvyyttä lapelle. Meillä on ihan, siis tästä on tullut ihan mielettömästi just näitä bonuksia. Monet sanoo, että tämä on ihan sairaankiva tunnustus, koska tässä ei ole mitään niin kuin kilpailuasetelmaa. Se on niin suoraan perheeltä tullut se palaute ja se viesti. Tämä ei ole mikään, että nyt meillä on arvovaltainen raati, joka miettii kriteerit on nämä. Jos täytät ne, niin saat tämän kunniakirjan. Meidän hankepäällikkö sanoi eilen, että onhan tämä niinku huikea tapa siihen, että lape menee sisään kahvihuoneen kautta. Se on oikeasti totta. Siellä on paljon sellaisia tiimejä,
organisaatioita, ihmisiä, jotka ei ikinä kuullutkaan Lapesta. Sitten me mennään sinne, että sitten ne on totta kai ne on kiinnostuneita. Mikäs tämä olikaan? Mistä te tulittekaan? Ja mistä tässä oikein puhutaan ja onkaan kyse? Ihan eri tavalla päästy niin kuin sellaista asenteellista ja toimintakulttuurista muutosta viemään siellä eteenpäin just tämän kautta. No sitten Kekkosen Marjatta oli meillä viime viikolla käymässä, katsottiin noita avoimien kohtaamispaikkoja asioita ja oltiin just palkittu sinä aamuna monta aitoa kohtaajaa, niin sitten hän vaan nauroi sitä, että eihän ole kyllä ikinä kuullut, että ihmiset jotenkin myönteisesti liikuttuisi palveluista. Nimenomaan. En minäkään kauheasti kuullut. Se oli vasta hyvä. Monet sanoo tämän, että tämä on paras palkinto ja paras kiitos, mitä on koko uralla saanut. Se tulee niin suoraan sieltä perheiltä. No, saisiko meillekin pinkan niitä aidon kohtaamisen huoneen tauluja? Voitaisiin hyödyntää vaikka lapset puheeksi koulutuksessa. Että kyllä se niinku lähtee selvästi viriämään ja ihmiset haluaa, niinku, jo työpaikoilla ne haluaa katsoa ja tutkia sitä, että mitä tässä oikein sanotaankaan ja miten mä voisin vaikuttaa siihen. Ja sitten tämä yksi kuntapäättäjä tuli tuolla vastaan ja sitten, anteeksi, hei Saara, että onko meidän kuntaan tullut lisää niitä aitoja kohtaajia? Voisin vähän somettaa niistä lisää, että sai tosi hyvää huomiota. Monella tasolla. Tässä on muutama ihana aito kohtaaja. Toivottavasti aistitte tämän hymyn ja hyvän tuulen heidän kasvoiltaan, mitä tämä aiheuttaa ihan niin kuin yksittäisessä ihmisessä motivaatiossa tehdä työtä. Sellainen pläjäys. No niin, kiitoksia Saara. Tässä oli heti kysymyksistä. Kiitos Saara, tuli itsellekin semmoinen, kuinka kohtasit aidosti nyt meidät kaikkia, ihan tosi vaikuttunut. Siinä oli 73 oli tullut niitä ilmiantoja, mutta vasta 24 oli saanut tuon kunniakirjan, mistä tämä ero johtuu. Sähän voit vaikka vastata sieltä pömpelistä. Joo. Joo, tämä on tosiaan tullut vähän tämmöisenä ekstraana tähän meidän duuniin, eli ei ihan kauheasti työaikaa ollut siihen käytettävissä, mutta nyt me ollaan lähinnä tehty niin, että kun on erilaisia isoja tapahtumia tai mennään johonkin koulutuksiin tai työpajoihin näin, niin sitten meidän hankesihteerit tsekkaa, että onko aitoja kohtaajia tulossa sinne meidän tapahtumiin, että jaetaan siellä niitä. Mutta pienellä viiveellä näissä nyt sitten toimitaan. Joo, ja tuossa täällä oli näitä ammattilaisten kouluttajia, että tuli jos miettii että mikä tuossa nyt on yksi ainakin semmoinen pihvi, että jotenkin semmoinen, että jos siitä ammattilaisesta niin kuin kuoriutuu ihminen, niin siinä on niin kuin, ollaan jotenkin sitä lähellä, että miten te, jotka ammattilaisia koulutatte, että onko siinä miten semmoista asiaa siellä mietitään? Matti, ole jaa, mutta hetkinen, tämä. Joo, Matti Rimpelä. Musta nyt tultiin ihan asian ytimeen se, että miten ihminen muuttuu ammattilaiseksi ja miten ammattilainen muuttuu ihmiseksi. Tätä mä oon viime aikoina erityisesti yrittänyt tarkkailla, kun menee jonnekin esimerkiksi kuntaan ja muuta. Sä saatat kahvipöydässä keskustella erittäin niin kuin avoimesti ja lämpimästi ja kiinteästi kaupunginjohtajan kanssa siitä, että miten lapsia pitäisi tukea. Ja sitten mennään kaupunginhallituksen kokoukseen, jossa on esillä se, että palkattaisiin pari perhetyöntekijää, niin sama kaupunginjohtaja sanoo kylmästi, että kehykset eivät salli. Jos pystyt ottaa sisältä rahaa, niin palkatkaa. Eli siinä on niin kuin ihminen muuttunut kaupunginjohtajaksi. Sitten sä menet uudelleen kahville ja juttelet hänen kanssaan, niin taas on oikein lämmin mukava keskustelu. Ja musta tämä tapahtuu niin kuin terveydenhoitajien, lääkäreiden, sosiaalityöntekijän, opettajien työssä. Eli me muututaan rooliin, me näytellään roolia. Ja yksi sellainen asia, jota mä toivoisin, että esimerkiksi koulussa ei puhuttaisi oppilaista, koska se on annettu rooli, vaan puhuttaisi lapsista. Ja me todella aidosti ajateltaisiin, että me oltaan ihmisiä ihmisille, eikä lain toteuttamiseen määrättyjä tutkintokelpoisia ammattihenkilöitä. No niin, siinä olikin hyvä kiteytys. Onko vielä täällä?
Marjatalla oli. Annas, onko siellä, onko Katariinalla niitä? Minä saan nyt tässä terveellisesti kävellä ympärinsäni. Tämähän pidentää minun ikää. Joo, kiitos tästä esityksestä ja tulit nyt maininneeksi mun nimenkin siinä, mutta ei siitä, vaan oikeastaan tämä, että tämä oli mulle itselleni tosiaan myönteinen yllätys, että tämmöistä on, en ollut nyt jotenkin ollut kartalla tästä, hyvä näin, mutta että tässä perhekeskuksen kohtaamispaikan tämmöisten niin kuin laatu- ja toimintakriteereiden niin kuin pohdinnassa niin on tarkoitus nostaa juuri tämä kohtaaminen yhdeksi tämmöiseksi niin kuin elementiksi. Että vaikka se tuntuu jotenkin itsestäänselvältä ja jotenkin vähän niin kuin triviaalilta, mutta mun mielestä tämä teidän konkreettinen niin kuin esimerkki ja nyt tämä toiminta osoittaa, että itse asiassa se ei ole. Ja tänäkin nyt eilisen päivän aikana ollaan kuultu todella, todella monta puheenvuoroa, jossa tämä kohtaaminen on nostettu yhdeksi keskeisimmäksi. Sitten oli Kristiina ja sitten oli vielä... No niin, huomenta kaikille. Eli Kristiina Laitinen opetushallituksesta. Ammattilaisten kohtaamista sen verran, että mä oon toiminut opettajan, kouluttajana ja opiskeluhuollon henkilöstön kouluttajana 15 vuotta. Ja mulla on joskus tapana aloittaa koulutustilaisuudet kysymällä yleisöltä, jossa on tyypillisesti hyvin paljon esimerkiksi opettajia, että minkälaisia sääntöjä teidän yhteisössä on siitä, että miten te toinen toisenne kohtaatte. Ja yleensä tämä on yleisölle hämmästyttävä kysymys, että minkä takia se tollaista kysyy. Ja mä kysyn sitä ihan siitäkin syystä, koska mä oon sitä mieltä, että koulun aikuisten pitää ensin käydä keskustelut näistä kohtaamisen tavoista tai kohtaamisen toimintakulttuurista ennen kuin me ruvetaan viemään niitä sinne lasten yhteisöön. Koska iso morfian mukaan nyt asiat heijastuu organisaation tasolta toiselle. Ja sitten sellainen toinen näkökulma kohtaamisen haasteellisuuteen on ehkä se, että me ollaan kyllä tunnistettu tämä tarve ohjaukseen ja parasta aikaa Eva Autio istuu THL:stä tuossa mun vieressä. Me ollaan kirjoittamassa sellaista kohtaamisen opasta, jonka nimi on lapsi ja nuorisolähteinen opiskeluhuolto, tai ainakin sen työnimi on tällainen, että ehkä me keksitään vielä jotain raflaavampaa. Mutta siihen kirjoitetaan opiskeluhuollon ammattilaisille, kouluterveydenhuollon väelle, psykologeille ja kuraattoreille, ihan siis ohjeita kohtaamiseen, että et minkälaisissa tilanteissa ja miten meidän pitäisi lapset siellä yhteisössä kohdata. Ja aloitetaan ihan lasten oikeuksien sopimuksesta. Ja sitten siitä edetään eteenpäin. Ja tämän aikataulu on Eva, eikös olekin, marraskuussa taittoon ja sitten jakeluun vielä niin kuin läpetyön tuloksina. Ja tämä on sellainen julkaisu, mitä on toivottu vuosia. Ja nyt yritämme sitten vastata haasteeseen. Otetaan mielellään palautetta sitten joulun alla tästä julkaisusta. Kiitos. Arolanmäki Uudeltamaalta. Samanaikaisesti jotenkin niin kuin ilahduttaa ja myöskin vähän ahdistaa se, että miten perusasioiden äärellä me ollaan. Että jotenkin niin kuin tavallaan se, että kuinka siitä jonkinlaisesta niin kuin lähimmäisen rakkaudesta on tullut sellainen niin kuin rakettitieteellinen voimavara, jonka ääreen päästään niin kuin suuren ammattitaidon ja pitkällisen kokemuksen jälkeen. Me Uudellamaalla työpajatyöskentelyn kautta mietittiin tämmöisiä universaaleja kysymyksiä asiakastyöhön. Mietittiin vauvaperheiden näkökulmasta neuvolatyöhön niin kuin raskausaikaan. Mietittiin pikkulapsiperheeseen, nuoren kohtaamiseen, vanhemman kohtaamiseen. Sitten me vielä ikääntyneiden kärkihankkeen kanssa mietittiin yhtä lailla ikääntyneiden kohtaamistilanteeseen. Löydettiin 5 keskeistä kysymystä. Ja ne on tosiaan, alkaa ihan siitä, mitä kuuluu. Että tuli ihan vähän itselle semmoinen tunne, että herra Jumala, tässä taas valtion rahaa pistettiin menemään tämmöiseen teemaan, mutta sit itse asiassa kyllä on niinku todella tärkeästä asiasta kysymys, että tosi todella hienoa. Kiitos puheenvuorosta. Joo, kyllä siinä rahat on mennyt ihan oikeaan. Että sitähän sitä pitää tehdä, mikä vaikuttaa, että turhaahan sitten on kirjoitella teorioita, jos ei niistä tule mitään vaikutusta. Kumpi ehtii ensin? Haaviston Anne tuolta Päijät-Hämeestä. Kristiinalle terveisiä vielä. Meillä on
tällä viikolla Hanna Silventoinen ja Vilma Ranta julkaisevat heidän opinnäytettyä, jossa he on nuorten kokemusasiantuntijoiden kanssa pohtinut niin kuin kohtaamista ja rooleja niin kuin monialaisessa asiantuntijaryhmässä ja kohtaamista ennen sitä, että jotenkin liittyen tähän kohtaamisasiaan, niin aivan ihania sykähdyttäviä hetkiä siellä ollut. Kiitos vielä päijät-hämäläisille, jotka lähtivät tähän mukaan, meidän kokemusasiantuntijoille siellä. Ja Tiia Valden täältä Pirkanmaalta, Pirkanmaan Lapessa, vanhemmuuden parisuhteen tuen koordinaattorina. Ja aivan loistava puheenvuoro täällä takarivissä, että oikeastaan vei niin kuin jalat suusta siinä puheenvuorossa, että nimenomaan me ollaan niin ydinasioiden äärellä ja niin perustavanlaatuisten asioiden äärellä, että me välillä unohdetaan varmaan se, että ei tämä ole todellakaan rakettitiedettä. Mutta semmoinen ilahduttava huomio on tapahtunut tässä LAPE-hankeaikana, että kun aloitettiin tätä työtä silloin vuosi sitten keväällä, niin silloin vielä väki sanoi, kädet puuskassa, saatto opettajat erityisesti, itse kuulun tähän ammattiryhmään myös, niin uskallan puhua ääneen, niin saatto sanoa, että ei kuulu meille, ei koske meitä, tai meillähän lukee tämä jo siellä OPSissa, että huoltajia kuullaan. Joo, niin se lukee siellä, mutta miten se toteutetaan käytännössä, niin tästä on käyty hyviä keskusteluja, aivan niin kuin todella merkityksellisiä keskusteluja, mutta tekemistä on edelleen. Ja tuohon äskeiseen, että opiskelijahuolto ja oppilashuoltoasiaa viedään eteenpäin, niin missä siellä on ne opettajat? Että opiskeluhuolto kuuluu tällä hetkellä terveydenhuollolle, kuraattoreille, psykologeille, mutta missä ne opettajat? Ne on ne tärkeimmät aikuiset siellä koulun arjessa ja se on se kohtaamispaikka, joka tavoittaa koko ikäluokan lapset ja sitä kautta myös vanhemmat. Että tässä meillä on vielä yhteistä tekemistä pitkästi, että me saadaan tämä toimimaan. Kiitos. Joo, nyt meillä alkaa hän aika sillä tavalla olemaan kortilla, että toi paneelikeskustelu, mutta tehtäisikö nytkin niin, että jos Mirja Antila lähtisi kokoamaan paneelikeskustelu väkeä jo tuonne eteen ja sillä aikaa otetaan vielä pari. Raija Rykivinen ja Keski-Suomen LAPEsta. Meillä viime viikolla keskusteltiin vertaisarvioinnista ja tämä liittyy tämmöiseen niin kuin laitoshoidon lastensuojelun vertaisarviointiin ja siellä nämä kokemusasiantuntijanuoret nosti yhtenä keskeisenä asiana esille sen, että kuinka voi ymmärtää toista vertaista ja jos nyt kuuntelee tätä keskustelua ja sitä kohtaamisen tärkeyttä, niin kuinka tärkeää se erityisesti sitten on esimerkiksi just laitoshoidossa ja kun on tämmöisiä erityisiä kokemuksia, että kuinka voi ymmärtää, niin jotenkin ajattelee, että ei saisi oikaista, että täytyy olla aikaa pysähtyä ja kohdata. Joo, olepa hyvä. Eli Marita Mäntyniemi-Koivisto Etelä-Pohjanmaan LAPE-hankkeesta hanketyöntekijänä. Haluaisin vielä tuoda tähän sen näkökulman, että mitä sitten jos lapsi tai asiakas on toisesta kulttuurista, romanikulttuurista, niin miten sitten se kohtaaminen? Että kohdataanko me se romani vai se ihminen siellä kulttuurin takana? Että valitettavasti ne viestit, mitä kulkee, niin ne on vaan sitä, että ei uskalleta, ei haluta ja pelätään niin kuin ne omat ennakkoluulot, ennakkokäsitteet, asenteet, ne tulee vaan siihen kohtaamisen mukana. Ja tämä on arkipäivä meillä tänä päivänä, että meidän nuoret sanoo, opettajat sanoo nuorille, että ei susta kuitenkaan mitään tule. Me eletään tätä päivää tänä päivänä, että niin kuin, jos ei tapahdu isoja muutoksia, niin vakavia tilanteita. Kiitoksia. Vielä Marjaana. Joo. Marianna Pelkonen STM:stä. Joo, kiitos tosi paljon. Kun mä mietin, että mitä tässä on oikein niin kuin tapahtunut tässä Etelä-Savon jutussa. Niin kuin ajatellaan, että siellä on nämä tutut sanat, tutut periaatteet, tutut niin kuin teemat. Ja kun kysehän on siitä, että miten ne niin kuin oivalletaan, miten ne osataan konkretisoida sillä tavalla, että ymmärretään, mitä joku esimerkiksi periaate sitten käytännössä tarkoittaa. No tässähän on tapahtunut nyt niin, että perheet on toiminut niin kuin opettajina. He on antanut niin kuin palautetta, hei, tämä tarkoittaa tätä. Ja tämä on jotenkin, että meidän pitää niin kuin etsiä niitä keinoja, tarvitaanko me sitten joka koulutukseen sinne sitten nämä asiakkaat ja perheet niin kuin mukaan tai millä tavalla, että onhan niitä opetuksellisia keinoja muitakin, vaikka sitten sosiodraama ja muita, mutta tämä on aika iso tämmöinen niin kuin osaamisen haaste, johtamisen haaste, mutta kiitos tästä. Hyvä.
Nyt jos mä vielä annan puheenvuoroja, niin sitten teidän täytyy sitoutua siihen, että tämä jatkuu pidempään, että te ette pääse syömään, että mitäs, minkälainen diili tehdä. Että katsotaanko, jos tuossa paneelin aikana tulisi, ei tule mitään, no entäs se, no yksi vielä, no teidän täytyy sitten, sen täytyy luvata koko porukan puolesta. Eli Päivi Viitanen, Market Sano, Pirkanmaan Lape. Kiitos Saara, tämä oli aivan ihana. Ja se, että tässä nousee tämä kohtaaminen, mutta se mikä tässä myös nousee on se osallistaminen ja kuntalaisen asukkaiden osallisuus. Se tapahtuu vähän niin kuin pikkuhiljaa ja huomaamatta sen positiivisen kautta. Ja sitä mä aina mietin, että millä me osallistetaan, niin tämä on yksi vaihtoehto. Ja me voidaan tehdä se tälläin vähän keittiön kautta kanssa. No niin, hyvä. Kiitos Saara.